No niin, että nyt tähän niinku Minecraft-video. Jos katsotaan taaksepäin, niin siellä on monta vanhaa maailmaa. Mä voin joskus näyttää. Sitten kun mä lopetan, niin mikä olisi hyvä? Yes. Noi. Aha, unohdin laittaa CD, mutta eikö sekään haittaa oikein mitään nyt, jos ei oo CD. Eikä se mitään haittaa. Ei. Mä panen vaan se tuolla. Ei kai sekään. Elää on vaan talvimaailma. Mitä ei? Talvimaailma pitäis. Hyvä. Tätähän voi heti sitten joku pitsi ruotia. Joku kalastusvälinettäkin ja sitten kissa. Täällä tuo. Joo. Jos juttelet skiniä. Ei, tää lagaa. Niin se on tämmönen. Takkaa se on tämmönen. Päissä se on tämmönen. Se on kyllä hieno skini. Ainakin itse tykkää. Mä ajattelen, että mitä mä nyt teen, mutta mä saan vähän puuta. Siinä. Mä tykkään yleensä ottaa tälleen ylhäältä aina alaspäin. Jungle Wood. Joo, tässä pelaa mun pikkuveli, niin se on varmaan vaihtanut taas kielen. Noin, eli hyvä. Nyt vähän puhuu. Ja siihen lopuksi. Noin. Tiedän kaksi. Noin. Kraftari. Voisin tehdä jonkun luukautin tonne eka, niin ei heti tee kotia, mutta mä tein jonkun pikku luukautin vaan. Jumala, siinä olisi kiveä heti. Onko tän lähellä luukkaat? Tai ehkä mä vaan teen uuden. Joo, mä teen uuden. Joku pikku luukka. Ui, mitähän mä haluan mun luukaut? Uis. En mä ehkä siihen. Siinä ei ole oikein paikka tehdä taloa. Mä ajattelin, että mä tippuin johonkin laapaperkeleeseen, vaikka niitä ei täällä oo. Mitä vittua tässä? Joo, mä käyn vaan. Kato siinä maailmalta. Ees purdopardo 1 litraa tuppi. Joo. Ei helvetti. Nyt tää pärisee tää koko kone, saatana. Kalle on talossa. Saatana, kun on kaneekin lämmö. Saatana, Kalle on talossa. Kalle on talossa. Joo, mä en tykkää sen tästä pistää. Tää näyttää melkein saanut. Mä jätän kannan mulle joka auto.
Vai. Perkele! Lagaa saatanasti! Vittu! Perkele! Saatana! Helvetti! Joo, siinä tämä on vähän tommonen välillä. Ei vittu! Mitä tässä koneessa nyt on, kun tää lagaa saatanasti? Mä aloin tehdä niitä tikkaita, saatanaa! Eihän niitä vittu näin tehdä. Mitä vittua mä teen? Nää pois. Vittu kahdesta vaille. Tehdään sitä. Sitä asioistakin vaille. Eihän niitä vittu muin tehdä. Jostakin vaille. Vittu mä haluan tehdä kaikista stikeistä. Ja kun en haluakaan. No vittu. Jäi meille stikkejä parissa. Se on hyvä. Vittu. Mitä tarvii? No, laitetaan ne. Mitä helvet? Ei edes pärisee, jonne tärisee. Vittu perkele! Vittu perkele! Pakko. Vittu perkele! No tehdään miekkaa, kun miekka siitä eka tulee. Varmaan ajattelin, vittu! Mä ajattelin myös mä otan tää puusta, mutta... Elämä on aina ollut paskaa mulla. Mulla on kyllä kiva tänne ihme diskopilettäjä tukka. Ei oo nyt vaan facecamia tässä tai mitään semmoista. Ei voi näyttää. Tehdään tällaiset stikkeet. Ei vittu. Perkele. Aina. Vittu. Rauhoitu perkele. Seppo. Joo. Se ei. Mä tykkään hiekkoa. Ei vittu. Hiekkakivi. Disko. Hiekkoa. Vittu. Ei minä XD. Mä oon vähän kuumeessa tänään, niin mä voisin tehdä vaikka koko päivän, kun mä oon vähän kuumeessa tässä. Joo, vittu. Vittu. Nyt saatana. Ei. Ei perkele. Hiekkakivis. Yllätys.